Aletaan heti suunnitella sitä remonttia, niin ei tarvi olla Tervajokien nurkissa kovin pitkään. Millainen tyyppi se Salla on? Se kuulosti puhelimessa aika puhelijalta. Sitä se kyllä on. Mut ihan ok. Ja huomenna näet. Eli et halua mennä sinne jo tänään? Mä menen Ossin kämpille. Isäkin ottaa mua sinne. Niko, voisit sä mennessäs kattoo, että Aaro ei ole enää tuolla? Mä tiedän, mitä sä ajattelet. Totta kai mä katon. Ja jos se on, niin mä vien sen kädessä pitäen ulos. Kiitti. En toi mikä sviitti on, mutta ehkä siellä vähän aikaa viihtyy. Joo, me mahdutaan tonne oikein hyvin. Me ollaan kiitollisia, että meillä ylipäätään on majapaikka. Täytyyhän sitä naapuria auttaa. Sitä paitsi mä uskon, että meille tulee tosi hauskaa yhdessä. No niin, siitä Nikollekin kahvia ja pullaa. Salla ja Tuomo, mä oon teille kiitoksen velkaa. Mä välttämättä olis tässä ilman teitä. Mitäs pienistä? Kato, teette sama meille sit, kun meillä verhot kärvää, niin... Tuomo! Me nyt kipastankin Tuomon kanssa kellariin hakemaan sen varavuode. Mitä sä tommosia puhut, jos meillä joskus verhot kärvää? Kiitos sullekin kaikesta. Oli kiva, kun jaksoit tuoda mut tänne. No, ei mitään. Mä kyllä luulin, että sä olisit ollut vähän pidempään siellä sairaalassa. Ai kun mä oon vähän ding-dong ja väitän, että Eero on Aaro. Äiti, eilen kun mä lähdin sun luotas, mä näin Eeron siellä sairaalan pihalla. Se itki ihan hulluna. Se teeskenteli. Ei teeskennellyt, koska se ei edes nähnyt mua. Eikö sä äiti aina sanonut, että siisti pitää pojan olla? Vieläkö sä suret sitä Jennin poismenoa? Mulla on sulle hyviä uutisia. Jenni ei olekaan kuollut. Elikkä elossa on sun pikkukultas. Ja siitä hyvä, että sä kerrot mulle vähän lisää tietoja Jennistä ja Laurasta. Sitä mä en voi tehdä. Mä kuvittelin, että Jennin henki on sulle kallis. Se on tärkeintä koko maailmassa. Sitten sä kerrot mulle ne tiedot, mitkä mä tarvitsen. Ihan niin kuin lapsenakin. Mä kysyn ja sä vastaat. Eikö niin senkö? Älä nyt Jenni säikähdä. Mä en tule yhtään tän peremmälle, jolle sä haluat ja pyydä. Mitä sä haluat? Mä haluan, että sä uskot, että mä olen Eero. Jos et sä lähde, niin mä soitan poliisille. Jenni, anna mulle nyt edes mahdollisuus. Mitään muuta mä en tässä nyt pyydä. Kysy multa vaikka jotain sellaista, mitä kukaan muu ei voi tietää. Kysy multa vaikka, että missä me oltiin ensi treffeillä? No missä me oltiin? Sienestämässä. Mä voin näyttää sulle vaikka kartalta sen paikan, missä me oltiin, ja eritellä joka ikisen sienen. Mitä sä yritit korjata kahvilassa, kun me oltiin vasta tavattu? Pesukoneen poistoletku. Jenni, mä tiedän susta kaiken, koska mä olen Eero. Mä tiedän jopa sen, että sulla on sellainen ihan pieni pikkuriikkinen arpi tuolla kainalossa. Kummassa kainalossa? Vasemmassa. Anteeksi. No. Miten mä saatoin epäillä sun? Älä nyt enää sitä murehdi, kultapieni. Pääasia, että me ollaan nyt tässä näin.